Kumpi? Taisi Cooperi, kyllä sillä on lähtenyt buumi, mutta on kisakalle jokin niinku, en mä tiedä. Cooperi aika kova, olihan se niinku. Cooperista yksi muisto, mä sanon sen, että silloin oli niitä huhuja niitä suomalaisista laumoista, että siellä on paljon suomalaisia. Ja mä sanon, että sen uskovasti ekan kerran, kun tuli bussi sinne ensimmäisen otteluun sinne niinku. Ja katsoin, että hei, täällä on oikeasti suomalaisia, ne on odottamassa. No sieltä ehkä voisi sanoa, että sieltä lähti niinku Cooperista ekaa kertaa isosti se. Mä jotenkin sit next levelille. Sitten saatettiin vielä voittaa pelejä ja pelattiin ihan hyvät kisat ja näin. Että siitä ehkä voisi sanoa, että... Joo, siinä oli niinku ne ainekset siihen, että oli fanit, oli menestys, pelit meni hyvin. Onneksi meillä on Lauri. Ja onneksi meillä on Lassi. Kyllä. Tämä on niinku, että... Et, tupla L. Tupla L, joo, siinä on. Ja ei puhuta, nyt ei puhuta häviöistä vaan. Ei todellakaan, ei siinä, siinä on tota. Seuraava, Next Generation. Taaks Möde ja Sasu sit. Oh, Möde, kyllä Mödestä täytyy mainita, että Möde, kapteenien kapteeni kuitenkin, että luonut niinku pelaajien kanssa kulttuuria siellä ja sitten niinku myös niinku uraurtava pelaaja niinku Suomi-koriksessa, niin aivan erinomainen niinku pelaaja, mutta tota, varmaan vielä sitä parempikin johtaja. Mutta sano Sasusta. No kyllä, jos niinku Hanno tai Möde Möttölä oli jämmä, niin sitten laitetaan Malmin roskisdyykkari, eli a.k.a. mun kesävaimo Sasu Saliin. Monta kesää kumminkin vietetty enemmän ehkä välillä Sasunkaan tuolla huoneessa kuin oman vaimonkaan. Ja tota, huomaa aina näin, nyt ollaan tässä elokuun lopussa, niin huomaa, että alkaa tulla sellaisia avioliiton sellaisia vähän vihaisempia keskusteluita. Ja onko ryppyjä muuta rakkaudessa? No välillä, mutta se kuuluu, kun vietetään aikaa ja näin. Ja vähän uskalletaan sanoa toisille, mutta sanotaan siis Sasu kanssa. Mä olen roskisdykri. En näistä nuorista peleistä välillä ymmärrä yhtään mitään, se on niinku huikeet pelimiehiä, mutta jutut on välillä semmoisia, että kyllä huomaa, että on täällä faija-osastolla. No joo, mutta ehkä se kuuluukin mennä niin, tietysti. Se varmaan kuuluu. Ja... Mutta on ollut makea katsoa nuorten pelaajien esimarssiin ja miten ne tekee hommia ja on mennyt eteenpäin. Ja innolla Sonikaan jäädään odottaa, että mitä vielä ne tulevaisuudessa keksiikään. Ja ehkä se nuorten asenne vielä, että kun ne on tavallaan niin kuin kasvanut tähän menestykseen, mistä me unelmoitiin joskus. Joo, no, ne ei tiedä niistä. Niin sitten niinku, edellisestä ajoista mitään. Niin sitten se, niinku, ne odotukset on, niinku, se odotusarvo, mikä niillä on myös tästä, on ihan eri kuin mitä meillä. Niin. Tästä mä muistan sen, että silloin kun mä aloitin, niin kesällä oli tosi vaikea saada lajitreenejä missään. Ja mä muistan sen, kun ei niinku, pystynyt oikeasti treenaamaan niinku, lajiin missään. Et mä olin niinku, yliopistossa tuli takaisin Suomeen, tai et, jos et sä ollut niinku, joukkueessa, niin sulla ei ollut salia periaatteessa missään. Niin sit siitä pikkuhiljaa niinku lähti semmoista, että alettiin niinku järkkää, niinku, että salit on auki, sinne pääsee treenaamaan, open gym tulee sanoa siitä, että se on open gym, mutta jos kaikki tietävät, kun valmentajat järjestää treenaamisen, että jos on vaan niinku, jossain vaiheessa sit tulee vähän koordinoidumpaa, mikä on ehkä, ei nyt aina ihan huono asia, mutta ehkä niinku pelaajalle ei välttämättä niin aina mieluisa, ehkä ennemmin höntsäis, mutta kyllä projektin kannalta täytyy sanoa, että aika arvokasta aikaa sitä, että on joku paikka, missä pystyy aina treenaamaan ja tekee oikeat asiat. Ja just toi, niin kuin Sean sanoi, että kumminkin jengi loppuu aina kaudet vähän eri aikaa. Jollain voi mennä pitkälle kesää, jollain voi loppua jo huhtikuussa. Ja sitten, mutta se, että se on järjestetty, että on paikka, missä harjoitellaan ja ottaa se pienen huiliin ja sitten pääsee treenaamaan. Että kyllä se on tosi tärkeä ja hienosti hoidettu kyllä. Ja taas asia tavallaan, mikä tällä hetkellä on itsestäänselvyys, mutta ei, ollut mut ei todellakaan aina ollut. Kuvastaa vaan, että miten hommat on mennyt eteenpäin. Niin et mitä, miettii, että yli parikymppisen niin kuin, mä kävin hakemaan pelejä vielä niin kuin ulkokenties, jos mä olisin pelaa korista. On tää paskasakki. Vähän saa nyt, tiedätkö, näkymätön osa tätä isoa kokonaisuutta. Ja yksi niistä tärkeimmistä. Niin kuin, että tuolla me ollaan joka päivä treenien ja pelien jälkeen hoidossa. No me ollaan aika paljon me vanhukset ja sitten kyllä noin nuoret ikään aika paljon, mutta silleen, että sellaista mitä ei näy, mutta niin tekee sellaista duunia, mitä ilman me ei pelaa, että ei pärjättäisi. Se joukkue pyörisi ilman niitä ja sitten niin siellä pakkaa kamoa ja pesee pyykkejä ja niin pitää silleen, että me on kaikki niin kunnossa. Että niin sellaista arvokasta duunia ja
että mitä niin kuin ilman paskasakkia tämä homma ei toimisi? Näin se on, että että kun se on se kropan huolto, se, että asiat toimii taustalla, se, että niin kuin, mitä vähemmän meillä pelaajilla asioita, mitä meidän täytyy hoitaa, niin sitä helpompi meillä on keskittyä korikseen ja saada parempia tuloksia siitä. Ja se tullaan tähän tulosten hakemiseen ja urheiluehdoilla elämiseen, niin se on todella tärkeä osa sitä. Mutta PS on pakko mainita yksi Suomi-koriksen legenda Pentti Salmi ja tämä historia, mikä hänellä on. Ja se myös, että hän ymmärtää sen historian. Ja mä olin tuolla urheilumuseon vieraan. Ja Pentti Salmi on kyllä niin kuin, se on yli 90-vuotias kaveri. Hän käy siellä niin kuin, melkein joka päivä vieläkin arkistoimassa ja tilastoimassa vanhoja tilastoja. Mä en muista, oliko ne 50 vai 60-luvulla. Ja tilastoimassa sinne koriksen historiaa pitämässä niin kuin, sellaisia asioita, mitä niin kuin, ne ei ole digin missään. Ne, niin hän käy niin kuin, kirjoittaa niitä ylös. Ja, niin kuin arkistoimassa ja tekee niin kuin, siis iso kulttuuriteko. Joo. Ja on nähnyt Suomi korista, se on niin kuin kävelevä niin kuin tiedät sä tietopankki niin kuin Suomi koriksesta. Ne on todella niin kuin todella iso ja tärkeä työtä.